Tällä kertaa kappale on Hernandon salaisuus, jonka Olavi Virta levytti vuonna 1956. Salaisen, voit siellä välttää katseen. On eessäs maljatulinen. Se on Hernandon salaisuus. On siellä yksi varjo vain. Soi aina helke kitarain. Ja viini aika riittää aina. Se on Hernandon salaisuus. Vaikka oiva paikka lemmenleikin on, miltä siellä lienee ilta unhoittumaton. Sinun kanssa siellä varmaan tanssin taivaisiin. Ja paikka tää se meille jää myös unelmiin. Aikouko pätsi ja kuiskaten, sä lausut hiljaa nimesen. Jo aukee portti ihmeiden, se on Hernandon salaisuus. Ole. Salaisen, voit siellä välttää katseen. On eessäs maljatulinen. Se on Hernandon salaisuus. Ole, on siellä yksi varjo vain. Soi aina helke kitarain. Ja viini aika riittää aina. Se on Hernandon salaisuus. Ole. Ole. Susanna, olit kierroksen viimeinen laulaja. Onko se hyvä vai huono paikka? No tässä kilpailussa ei ole huonoja paikkoja. Eikä laulukilpailussakaan. Eikä varsinkaan tangokilpailussa. Dani Tampereella finaalin karsinnassa hehkutti todellakin Susannaa ja sanoit, että hänessä on todellista kuningataraainesta, niin vakuuttiko Hernandon salaisuus sinut nyt? Me saimme juuri kuulla siis nämä kaikki solistit kerrallaan. Ja tiedän, että sekä televisioyleisö että salissa oleva yleisö antaa seuraavalle asialle varmasti suuren kunnioituksen. Nimittäin nämä sovitukset ovat aivan mahtavia, eikö totta? Ja orkesteri soittaa kerta kaikkiaan uskottavasti. Ja sitten varsinaiseen solistiin, siis Olavi Virta tämän teki vuonna 1956. Ja minulle sanottiin aina levytystudiossa ja sanotaan vieläkin, että koita tulkita laulu niin, että sekä tekstin tekijä että säveltäjä että sovittaja on tyytyväisiä esitykseen. Ja tällä kertaa, kun katselin jälleen kerran Susanna Heikin sensaatiomaisen sensuellia liikuntaa, hänen kaunista keskittyvää tulkintaansa ja hänen kaiken kaikkiaan uskottavaa tapaansa tekstittää lauluja ja siirtää meille, niin en voi sanoa muuta kuin, että
tarjoisit jälleen ihanan tangohetken. Nautin suunnattomasti. Kiitos Sussu tästä tulkinnosta. Kiitoksia iso D.